Hyvä! Nyt oli reipas. Mennäänkö uudestaan? Oi! Saakin. Mene vaan. Mene vaan. Hieno. Ja moottori lähtee. Hieno. Tule vaan. Tule vaan. Tule vaan. Tule vaan. Hieno. Aika super. Hyvä. Hienosti. Hyvin sekin kyllä menee. Hyvä. Taitavaa. Missä sitten otetaan kiinni? Noin. Turvasta. Joo, se on hyvä. Ihan loistavaa. Ihana. Oi, mennään tähän syvemmälle. Hyvä. Ja kato, sit lähtee käydä nyt oikein pitkältä. Oi, tuu vaan. No niin, mennään hakemaan. Mennään. Ja sit lähtee moottorikäyntiin. Me vaan, saat mennä ihan itse. En tuu viemään sitä sulta. Hieno, vau. Jees, taitavaa. Mennään vaan. Sinäkin meet. Voi ei. Niin. Loistavaa. Hyvä. Noin. Hyvä. Hienoa. Hienoa. Voi että miten hienosti. Oi, taitoiset hitsi kun meni lähelle seinää. Ihan mahtavaa. Kun tulitte, mutta nyt ei ole mahdollista uida. Mä vaan sanoin, että ikinä antaisi anteeksi. Niin. No niin. Oi sinua. Hienosti taitava. Näin. Hyvä. Sieltä. Sitten käydään sieltä taitava. Ja sitten pyörätään sieltä. Hienoa. Hyvä. Hienosti. Täältä kuule näin. Hieno. Pyörähdetään tähänkin suuntaan. Vautsi. Hyvä. Loistavaa. Sitten mennään siellä. Taitavaa. Ihan mahtavaa. Ja sieltä pyörähdetään ympäri. Hyvä. Hienosti. Vautsi. Hienosti katseet rokaan mukaan. Miten taitavaa. Näin ja tuota. No sit saa hakea